Hyvää iltaa. Mä kattelin tuossa ton Kingin katteri just hetki sitten ja mä en ole saanut täällä vielä toimiin tätä. Kun mä tein tän uudestaan, niin mulla poistui ton asetukset. Tämän asetukset täällä. Tää ei nyt toimi tuolla USB-piuhalla, ei sitten millään. Niin mä joudun käyttää sitä nyt tällä kuuloke-headsetillä, että mä kuulen tuota jotain kuulen ton näitten kautta, kun ei löydy ton ajureita. Mä en nyt löydä sinne ajureita, että mä saan sitä toimimaan siinä. Ja sitten, niin nyt mä voisin teille näyttää, kun olen täällä siivonnut, niin tällaiselta täällä näyttää nyt, että tossa on tällaista, tää verhot on tällaiset täällä. Siinäkin on samanlaiset verhot siinä. Sitten mennään tänne nurkkaan, täällä nurkassa on tällaiset kukkaset verhot, kukkaa. Tuolla on samanlaiset tällaiset, oksaverhot, nämä on kanssa sitten. Ja keittiön puolella on vanha matto, mikä aikaisemminkin ollut videolla tai jotain, ja sitten täällä oli vihreätä, on tää vihertää tämä puoli täällä. Täällä sitten, ja sitten mä voin tähän sanoa vielä, että mä sain tossa, tänään tuli lahjoitusta. Ovelle tuotiin, kiitos vaan lahjoittaneille, joka ovelle toi, niin tällainen tuli, kiitos tästä, tää on erittäin hyvä leffa, en oo muistaakseni. Jos mä oon tän nähnyt, niin siitä on aikaa, mutta en alkaa nyt muistaa, että oisin kattanut tällaista. Ja sitten tuli tällainen kirja, pitää varmaan opetella digiä lukemaan sitten digikuvauksesta lukemaan, että miten otetaan valokuvia, tällaisella järkkärillä otetaan valokuvia, niin miten sitten niitä otetaan, niin tästä on hyvä lukasta, kiitoksia siitä. Eikä sitten sen vähempää, eikä vähempää, niin tuli tämmönen. Tästä mä kans tykkään erittäin, tää on 5/5. Siinä on tollanen, niin kattokaa. Pääkalloja. Rivissä on pääkalloja. Ai, tää on upea. Tää on loistava, tää on mahtava. Miten tää on? Tää on upea. Siinä se loistaa, kattokaa nyt, siinä se loistaa. Voin sanoa, että tää on mahtava. Kiitoksia lahjoittaneelle tällaisista tuotteista. Ja ei muuta kuin, wow, mennäs kamera lähtee käsistä ja meitsi jatkaa tätä illan taivalta tässä. Ja varmasti jonkun leffan tosta ainakin meinasin katsella, että tällaista, niin en tiedä mitä katselen, mutta jotain sitä katsellaan. Ja tuommoista ja sillä järkkärillä on otettu kuvia tossa jonkun verran ja tuommoista, ja mä en tiedä mikä siihen, täytyy katsoa sitä asetuksia, kun mä en oikein sitä tiedä vielä sitten, että mä yritin videoisilla kuvata, mutta nyt se ei sitten jotenkin jostain syystä, se ei sitten tarkentanut sitä. Mä katoin muistikorttia, niin muistikortilla ei ollut videoita. Siitä mä en tiedä sitten, kun mä en osaa sitä kunnolla vielä käyttää, mutta kyllä se oppii sitten, kun sitä alkaa käyttää ja lukee noista ohjeista, että miten video tallennetaan, niin kyllä se oppii, ja mä oon saanut videoisilla tallennettua. Ja tällaista. Ja teepaita. Niin ja vielä kävin postissa tänään, että sille teepaidan lahjoittaneillekin isot kiitokset. Kiitos, on hieno teepaita, että on tullut tarpeeseen tämä, mikä sitten tiikeri teepaita tämä onka Bengalin tiikeri. Näin, kiitoksia teepaidasta. Tällaista tähän iltaan. Mä alan tästä touhuilen ja katselen varmaan leffaa tai mitä nyt tässä touhuilenkaan. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän. No niin. Laitetaan tästä ainakin terveisiä Maijulle. Myöhäiset synttärionnittelut Maijulle Jyväskylään laitetaan tästä ja tämmöstä ja olikos mulla muuta. Ei kun annetaan se olla nyt hetken, vielä laitetaan se nopeasti uudestaan äänettömänä, jos otetaan se hetken kohta pois. Mä katson mun listan nopeasti, oliko mulla listaa jossakin, mä katson sen äkkiä, missä se on. Mun joku paperilappu oli täällä jossakin, mä sen tänne kirjoittanut. Hetkinen, joo. Että mä nyt unohdan, niin mä sanon nää nyt tässä nää, että eli mikäs tää, mitä mä oon tässä kirjoittanut? Pihviki,
Sitten Kettu Joonas. Sitten Rakkauden Meli, Medi, Heli. Joo, ja terveiset tulee. Pupi Humalalta terveisiä tulee näille kaikille, joita äsken luettelin. Joo, sitten laitetaan... Sitten laitetaan myöhäiset synttärintunut Pekka Limatius synttärit ja sitten laitetaan Tyrkille, onko toi mikä, no se on Tyrkki, kun se on synttäripäivä. Joten sinne meni ne terveiset siinä sitten samalla, niin, joo, no, mitä mä unohdin sanoa, niin sanotaan ne tässä sitten, ei mulla sen kummempaa.